Suomen leijonamiehistö, voisiko sanoa historiallisessa tilanteessa, noin kielteisessä mielessä, että nyt pitää sitten voitto tulla. Mikään muu tässä pelissä ei auta. Ja sitten ei muuta kuin jännittämään ja peukut pystyyn. Jokinen, Immonen, Miettinen. Nummelin, Puistola, Suomen viisikko. Ja siellä ketjuna 16 Potulni, 18 Kaliaani, 25 Mons Yhdysvalloilla jäällä. Siitä tulee vaarallisesti Mons maalin eteen ja lyö kiekon maaliin. David Moss lyö kiekon maaliin, kun vasta 3,5 minuuttia on pelattu ottelun ensimmäistä erää. Nyt siinä kyllä ylipelaavat kaikki kilpaa. Ja se menee kyllä todella murheellisesti heittäytyvän suomalaispelaajan jalasta. Sieltä se kimpoaa. Mailasta se menee ja yllättää Petri Vehasen. Jokinen maalille, Immonen laukoo sinne, Jokinen maalin kulmalla. Kiertää sieltä maalia, Immonen nappaa kiekon uudestaan itselleen, loistavasti Jokiselle. Clemenceen torjuu, Yhdysvallat johtaa ottelua. Tätä elämän ja kadotuksen välistä ottelua 1-0. Sitten tulee maalinen pörräjestä, kun meinasi mennä Nummelinin jalasta. Vääntää väkisin, Chad Johnson ei maana mitään. Sitten tulee virhe. Ja siitä tulee seuraava Yhdysvaltain tilanne ja on lähellä. Ai ai, Vehanen torjuu 2 kertaa. Kiekon ottaa Foligno itselleen. Keskialueella Vatanen vastassa. Nyt tulee Vataselle virhe ja siitä tulee seuraava paikka. Laukujana tällä kertaa siinä oli Christian Hansson. Muutamia pieniä virheitä on Vataselle tullut, hän on kompuroinut siellä. Sitten nopea vasta hyökkäykseen, sieltä karkuun! Pinström karkuun ja tee nyt! Eikä tee! Ai, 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 ai. Sitten Jack Johnson, hänet pysäytetään ja Suomi painaa ja vyöryttää päälle. Yhdysvaltain vaarallisuus on ilman muuta, kun se pääsee Suomen alueelle näihin ylivoimahyökkäyksiin. Omalla alueella sillä on ollut pelko vaikeuksia, sitten tulee jälleen Komarov. Komarov lataa ja siellä Komarov iskee siniviivalta niin, että häkki värisee ja tuleehan se tasoitus. Oi, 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 Leo Komarov vihdoin ja viimein hän yllättää Scott Clemensenin ja siitä jatketaan eteenpäin. Sieltä tulee Leksan veto, komea laukaus. Ja sitten lähtee jännitysnäytelmän osa numero 3 käyntiin. Saadaanko osassa numero 3 jo ratkaisu aikaan vai joudutaanko sitä hakemaan kenties jatkoilta? Ja rankkareista se nähdään tässä seuraavan 20 minuutin aikana, mitä tapahtuu. Mäkenpää lyö ensimmäistä kertaa kiekon päätyyn. Nummelin saa palautettua sen sinne takaisin ja Immonen pääsee kiekkoon ja pelaa nopeasti takaisin Nummelinille viivalle. Nummelin poikittaa Mäenpäälle. Mäenpäällä on tilaa. Nummelin keskeltä tykittää ja siellä on! Siellä on! Mäenpää tarjoilee ja Nummelin antaa paukkua niin, että helisee ja Suomi johtaa ottelua 2-1. Ja siellä on kiekko Scott Clemensenin selän takana. 18 sekuntia ennätti peli käydä ylivoimalla 2-1. Suomi kannustushuudot kuuluvat ja Nummelin palauttaa kiekon maalin taakse Jokiselle. Jokinen maalin eteen loistavasti siihen. Niinpä Yhdysvallat jälleen kaivaa sieltä kiekon itselleen. O'Shea pelaa sinne Jandelille. Maalin kolmalla Kukkonen ja pelastaa. 2-1, 3-1, nyt maali siitä. Mikä on ratkaisu? Oi, kun menee ohi. Ja sitten tulee keskellä hyvä katko Jokiselta. Jokinen vie kiekon hyökkäysalueelle. Antaa sinne, olisiko siinä paikka nyt iskeä Antti Miettinen. Kiekon nappaa joukkueen kapteeni Sami Kapanen, laittaa sen ränniin, panee keskialueelle. Vastassa on Brandon Dubinski, lyö kiekkoa Suomen alueelle. Päätyy vain, Petri Nummelin, siitäkö tulee Kapanen? Sami iskee! 3-1 iskee Sami Kapanen ja Suomi on noussut pahasta yön alhosta. Kalpa hyökkää ja ensimmäinen maali 184. ottelu 39. maali. Ja siinä katsokaa mitä tekee Nummelin. Jäätävän kylmä hermoisesti, vaikka minä täällä pistän, että pistän pitkää. Tämä panee Kapaselle ja Kapanen laittaa ranteet lukkoon. Ja savolainen näyttää, että kalakukkoa kun puree ja välillä käy kallavedessä jäissä uimassa, niin siellä lepää. 3-1. Puistolla painaa vielä kiekon Miettiselle. Miettinen painaa se maali taakse. Jussi Jokinen maalin edessä. Vajaa 1,5 minuuttia vielä. Scott Clemensen lähtee maaliltaan pois. Vielä Puistolla painii. Ja voi sentään! O'Shea! Pekka
Onko siellä Hytönen aloituksessa? Sinne se kiekko pelaajien jalkoihin menee ja sieltä se toimitetaan maalille. Sitten siellä ollaan maalivahdilla. Suomalaiset kestävät ja voitto tulee! 3-2 tulee voitto ja tulee lohkovoitto. Oi, mikä peli!